Arkana olen tullut itseäni tutkimaan. Kaipuu nousee sydämestä parempaan ja puhtaampaan. Kun en itse selvää saa, mikä mieltä ahdistaa, Jeesus, saanhan olla tässä hiljaisuutta pyytämässä. Hiljaisuutta Jeesus kaipaan, läsnäoloasi vain. Siitä virtaa arkihuoliin aamurauhaa sunnuntain. Minut täytä toivolla, että voisin iloita. Kiitos, että kaikkeen vaivaan nyt jo yltää voima taivaan. Kiitos Jeesus, että saadaan yhdessä kokoontua sun sanas ääreen ja pyydän sitä, että puhut meille sanasi kautta tänä iltana minusta huolimatta. Älä anna minun sotkea asioita, vaan anna niiden avautua kuulijalle, niin kuin sä olet parhaaksi nähnyt. Tätä Jeesus pyydän sinun nimessäsi. Aamen. Toi virsi muuten, jos se tuntui tutulta, niin se oli virsi 207. Ehkä sopii parhaiten johonkin Jumalan palveluksen alkuun tai hartauden alkuun, mutta mä olen aina tykännyt tosta virrestä. Tämä on oikeastaan rukouksesta. Niin, tämän päivän aihe on Jeesuksen seuraajana EKR. Ehkä joku tämän päivän ihminen voisi laittaa sen ennen ajanlaskumme alkua. Mutta minusta se on niin köyhää tekstiä, että ennen Kristusta se olla pitää. Ja totta, otsikko on vähän hölmö, mutta se heijastui, kun nyt vaan tämän esitelmän pitäjän hieroa luonnetta. Ehkä se hölmöys tässä otsikossa voisi toteutua tai korostua semmoisille ihmisille, jotka ajattelee tätä pelkästään tämmöisenä historiallisena asiana, mutta jos olemme ja kun olemme Raamattuun vähän enemmän perehtyneet, niin ymmärrämme, että kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki olivat mukana jo luomisessa. Eli Jeesus on ollut mukana jo luomisessa. Tässä mielessä Jeesusta voi ajatella seurattavan jo ennen Kristusta, ennen hänen syntymäänsä, maanpäällistä syntymäänsä. Raamatun ensimmäisessä luvussa jo kuudentena luomispäivänä Jumala sanoi, tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme, kaltaiseksemme. Tässä on jo mukana enemmän kuin yksi Jumala. Ja Kristuksesta puhutaan läpi vanhan testamentin. Ja me, jotka nyt elämme tätä aikaa, niin tiedämme, että tuo etunimeltä mainitsematon Messias tai voideltu on ristiinnaulittu Jeesus Kristus. Jeesuksella, niin kuin Pyhällä Hengelläkin, on tietty rooli jumaluudessa. Siellä alussa puhutaan aina Jumalasta, että Jeesus ja Pyhä Henki tulee sitten vasta Uuden testamentin puolella selkeästi näkyviin. Mutta jos tunnustuskirjoissa todetaan jo, että Jeesus Kristus on sekä tosi Jumala että tosi ihminen. No, tätä kahtalaisuutta tai monipuolisuutta valaistaan hyvin Matteuksen evankeliumissa. Matteus 24, 36. Mä otan tässä kolme eri kohtaa. Niin, nyt mennään valitettavasti tänne uuden testamentin puolelle vielä, mutta malttakaa hetki. Eli tätä Jeesuksen ominaisuutta kuvataan näillä kolmella kohdalla. Tässä sanotaan 36 jakeessa, mutta sitä päivää ja hetkeä ei tiedä kukaan. Eivät taivaan enkelit eikä edes poika. Sen tietää vain isä. Eli tässä kohtaa Jeesuskin ikään kuin inhimillistyy. Hän kertoo, että hän ei tiedä, milloin loppu tulee. Sen tietää vain isä. Tässä kohtaa selkeästi Jeesus on poika. Kolmiyhteisen Jumalan tiedot on tässä kohtaa osittain salattuja.
Jumala tietää, mutta Jeesus ei tiedä. Sitten mennään vähän eteenpäin. Samaa Matteuksen evankeliumia 26 ja 39. Tässä kohtaa Jeesus rukoilee Getsemanessa. Ollaan lähestymässä pääsiäistä. Ja Jeesus sanoo, 39 on tossa. Hän meni vähän kauemmaksi, heittäytyi kasvoilleen maahan ja rukoili. Isä, jos se on mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni. Mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Tässä Jeesus osoittaa täyttä alistumista Jumalan tahtoon. Tilanne on aika hirveä. En tiedä, oletko koskaan ajatellut olevasi tuollaisessa paikassa, mutta jos vähänkään kuvittelee, että tietää, mitä on tulossa, niin tuo Jeesuksen rukous, ota pois tämä malja, niin on hyvinkin inhimillinen ja ymmärrettävä. En tiedä, voisi kuvitella, että kuka tahansa tuommoiseen tilanteen joutuisi, niin siitä voisi haluta rimpuilla irti jopa tästä Jumalan tahdosta. No esimerkiksi Pietari hetkeä myöhemmin oli huomattavasti kevyemmässä tilanteessa. Häntä vaan syytettiin tai arveltiin hänen olevan Jeesuksen seurassa ja hän kielsi Jeesuksen 3 kertaa. Ja tässäkin Jeesus näyttäytyy meille ihmisenä, mutta kuitenkin semmoisena ihmisenä, jolla on jumalallista kärsivällisyyttä ja täydellistä luottoa Jumalaa. No sitten 3. kohta. Aika pian tämän jälkeen. Matteus 26 ja 53. Siinä vangitsijat saapuu hakemaan Jeesusta ja eräältä vartijalta sivaletaan korva. Jeesus siinä nuhtelee miekan käyttäjää ja sanoo, luuletko, että voisi pyytää apua isältäni? Hän lähettäisi tänne heti 12 legioonaa enkeleitä ja enemmänkin, mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, joiden mukaan näin täytyi tapahtua? Eli annas nyt sen miekan olla. Tämä ilta nyt vaan kuuluu mennä näin. Mutta toi maininta, että luuletko, että voisi pyytää apua isältäni. Siinä on selkeästi jo semmoista niin suurta uskoa, mitä keltään ihmiseltä ei voi löytyä. Että mä voin pyytää 12 legioonaa enkeleitä ja enemmänkin. Mutta nyt mennään tämä tie loppuun. Tällä, että kirjoitukset kävisivät toteen, niin Jeesus viittaa sillä Jesaja 53:een. Palataan siihen kohta vähän myöhemmin. Risto Santala mainitsee kirjassaan kristinuskon juuret, että vanhassa testamentissa olisi yhteensä 456 Kristusennustusta. Mä oon monta kertaa yrittänyt etsiä, että mistä löytyisi semmoinen lista, että olisi kiva lukea ne kaikki, mutta en ole vielä löytänyt. Osa näistä on jakeita ja osa on isompia kokonaisuuksia. En tiedä, mitä tuossa listassa tosiaan on, mutta monenlaisia kielikuvia, taikka tämmöisiä, ei kielikuviakaan, mutta kuvia, jotka syntyy lukiessa. Mitä ne sitten on nimeltään? Mielikuvia. Niin, mielikuviahan ne on. Niin semmoisia on paljon. Kohta tullaan ehkä niihinkin. No joo. Nyt tulee mieleeni muuten heti yksi kohta. Meillä on joka toinen maanantai raamattupiiri. Ja tuolla Marian kahvilassa. Ja viime maanantaina käsittelimme 2 Samuelin kirjan 22 lukua, Daavidin voittolaulua. Ja tätä lukiessa niksautin päässäni toisenlaisen kuvan. Tässähän Daavid voittolaulussaan tietysti ylistää Herraa siitä, mitä Herra on hänelle tehnyt. Mutta sitten joitakin kohtia, kun lukee, niin helppo oli hypähtää siihen ajatukseen, että tässä puhuukin Kristus.
Kuunnelkaas. Taas tossa muutama jae. Korkeudestaan hän ojensi kätensä ja tarttui minuun. Hän veti minut ylös syvistä vesistä. Hän vapautti minut vihollisteni väkevistä käsistä, vihamiehistäni, jotka olivat minua vahvemmat. He kävivät kimppuuni onnettomuuteni hetkellä, mutta tuekseni tuli Herra. Hän avasi minulle tien ja päästi minut vapauteen, sillä hän oli mieltynyt minuun. Johanneksen kasteessa muistamme, että taivaasta kuuluu ääni, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Mikä se toinen paikka oli? No tuossa on toinen kohta. Vähän edempää samaa voittolaulua. Sinä pelastit minut, kun kansani kapinoi. Asetit minut hallitsemaan myös vieraita maita. Kansat, joita en tuntenut, ovat nyt valtani alla. Muukalaiset liehittelevät minua ja tottelevat jo ennen kuin käsken. Heidän voimansa on hervonnut. Vavisten he tulevat ulos linnoistaan. Muutenkin usein kun lukee tämmöisiä Kristusennustuksia tai asioita hänen tulemisestaan, niin mä oon monta kertaa nähnyt siellä myöskin semmoista kerrostumaa, että voidaan puhua siitä, kun Messias saapuu. Sitten kun lukee vähän eteenpäin, niin selvästi se teksti puhuu siitä, että hän tulee toisen kerran. Eli siinä täytyy olla aika avoimella mielellä, kun Raamattua lukee. No, tuttuja kohtia Raamatusta löytyy paljon siis tämmöisiä ennustuksia, ja ehkä mulle itselleni ehkä ensimmäisenä tuli mieleen ennustukset joulusta, tai niistä teksteistä, mitä luetaan jouluna. Esimerkiksi Miika, joka muuten, en koskaan pysähtynyt sitä ajattelemaan. Niin, joulun tekstit ylipäätäänkin, niin ne on ehkä semmoista kaunista tekstiä, mitä on hieno kuunnella jouluisessa hienossa tunnelmassa ja antaa niiden lipua ohi. Tuntuuko tutulta? Esimerkiksi nämä vanhan testamentin kohdat, niin kyllä ne on kaikki hirveän tuttuja, mutta sitten kun niihin oikein pysähtyy, niin sitten ne rupeakin puhumaan ihan toista. Ja tämäkin Miikan kohta, tämä on kirjoitettu yli 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Mutta kuunnelkaas nyt tämä ennustus Jeesuksesta. Sinä Betlehem, sinä Efrata. Efrata muuten taitaa olla semmoinen, ei nyt maakunta, mutta ehkä niin kuin alue Betlehemin ympärillä. Näin olen ymmärtänyt. Sinä olet pieni Juudan sukukuntien joukossa, mutta sinun keskuudestasi nousee Israelille hallitsija. Hänen juurensa ovat muinaisuudessa ikiaikojen takana. What? 700 vuotta ennen Jeesusta kirjoitetaan tämmöistä. Mitä sikäläiset ihmiset on ajatellut? Hänen juurensa ovat muinaisuudessa ikiaikojen takana. No sitten tämä, justiin mainitsinkin tästä kerroksisuudesta. En tiedä, onko tarkoitus, että tässä kohtaa ajatellaan jo sitten Jeesuksen toista tulemista. Minulle tuli tämä mieleen, kun mä jatkan tätä. Herra jättää Israelin vain siksi ajaksi, kun synnyttäjä synnyttää. Sitten israelilaisten luokse palaavat heidän jäljelle jääneet veljensä. Hallitsija on nouseva ja kaitseva heitä Herran voimalla. Herra, hänen Jumalansa, antaa hänelle vallan ja kunnian. He saavat elää rauhassa, sillä hänen valtakuntansa ulottuu maan ääriin saakka. Hän tuo rauhan. Hän tässä voi kenestäkään muusta puhua kuin Jeesuksesta. Kuka muu tuo maailman rauhan? Pikkusen myöhemmin Jeremian kirjassa luvussa 23 puhutta. Tämä kohta liittyy semmoiseen, missä Israelin 10 heimoa on jo viety Assyriaan ja kohta on koittamassa myöskin Juudan pakkosiirtolaisuusaika. Mutta Jeremiassa sanotaan, että tulee aika, sanoo Herra, jolloin Daavidin suvusta nousee vanhurskas verso. Hän on kuningas, joka hallitsee viisaasti. Satoja vuosia ennen Jeesusta. Vanhan testamentin kertaaminen, sehän jatkuu hyvin monessa kohtaa Uuden testamentin puolella. Siellä on pari herkullista, no mä oon monta herkullista, mutta mä oon tää nyt poiminut
herkullisen kohdan Paavalin puheesta. Tämä on apostolien tekojen 13. luvussa. Hän puhuu sekä juutalaisille että meille. Tämä alkaa tämä hänen puheensa. Kuulkaa minua, israelilaiset ja te muut, jotka pelkäätte Israelin Jumalaa. Puhuu meille. Ja sitten Paavali puhuu puheessaan, kertaa tarinaa kantaisista, jotka Egyptistä tuodaan luvattuun maahan. Hän kertoo tuomareista ja kuninkaista. Ja sitten kun hän pääsee Daavidiin, hän toteaa, että Daavidin jälkeläisistä Jumala on lupauksensa mukaan antanut Israelille pelastajan, Jeesuksen. Veljet, Abrahamin jälkeläiset ja te muut, jotka pelkäätte Jumalaa. Juuri meille on lähetetty sanoma tästä pelastajasta. Eli Paavali saarnaa evankeliumia oikein urakalla sekä paikalla oleville juutalaisille että sitten myöskin muille, jotka eivät kirjoituksia välttämättä niin hyvin tunne kuin juutalaiset. Sitten toinen vähän samanlainen hieno kohta on apostolien tekojen, olisiko se 7 vai 8, missä on toi Stefanuksen puhe. 7. Tämä on aika pitkä, en mä nyt tätä en lue, mutta voit lukea kotona. Tämä on tosi hyvä tiivistelmä juutalaisten historiasta. Ja Stefanus puolustuspuheenaan kertoo, mitä kansalle on tehty. Ehkä täällä luen tämän lopun. Te niskuroijat, ympärileikatut, mutta sydämeltänne ja korviltanne pakanat. Aina te olette vastustamassa pyhää henkeä, niin kuin isänne, niin myös te. Onko yhtäkään profeettaa, jota teidän isänne eivät olisi vainonneet? He tappoivat ne, jotka ennalta ilmoittivat, että vanhurskas on tuleva, ja nyt te olette kavaltaneet ja murhanneet hänet. Te saitte enkelien tuoman lain, mutta ette sitä noudattaneet. Sitten sen jälkeen neuvoston jäsenet pakahtuvat raivosta, kiristelevät hampaita ja kivittävät Stefanuksen. Juutalaisten raamattu, tämä meidän vanha testamentti, jakaantuu, niin kuin muistatte, niin kolmeen osaan. Siellä on laki, profeetat ja kirjoitukset. Laissa on Mooseksen 5 kirjaa, profeetoissa on tietysti nämä profeetat, jotka mainitaan nimillä, ja kirjoituksissa on psalmeja, sananlaskuja, viisauskirjallisuutta, laulujen laulua ja niin edelleen. Ja Jeesus itse siteerasi koko toimintansa ajan raamattua. Hän tunsi erittäin hyvin raamatun. Siis vanhan testamentin. Uutta testamenttia ei vielä silloin ollut, kun sitä vasta elettiin todeksi. Mutta Jeesus viittaa usein lakiin, profeettoihin ja kirjoituksiin. Muun muassa silloin, kun hän oli kiusaajan pihdeissä erämaassa, niin hän totesi moneen kertaan, että onhan kirjoitettu. Ja synagogissa luetaan edelleen näitä tekstejä tietyn ohjelman mukaan. Tietääkseni laki käydään läpi vuodessa ja aloitetaan sen vuoden jälkeen alusta. Profeettoja ja kirjoitusten rytmiikkaa mä en tiedä enkä tunne, mutta oletan, että siinä on samanlainen rytmi, ehkä vähän hitaampi kuin tuossa Mooseksen kirjoissa. Sitten mä olen myöskin ymmärtänyt, että juutalaisuudessa raamattua ei itse opiskella, vaan rabbit lukevat ja opettavat lukemaansa kansalle edelleen. Eli opettajalla on aika suuri valta kuulijaansa siinä, mistä hän puhuu ja miten hän puhuu. Toki tämmöisen suullisen perinteen kirjoituksiin, mitä juutalaisuudessa on syntynyt paljon, niin niihin perustetaan puheet, mutta joka tapauksessa ne voivat muuttua. Mä katsoin hiljattain TV7:lla semmoisen aika lyhyenkin dokumentin, varmaan 10 minuuttia, jossa juutalaiset toimittajat kysyvät Jerusalemissa maanmiehiltään, että mitä he tietävät hebrealaisten raamatun
kätketystä luvusta. Tuo luku on siis Jesaja 53. Kätkeminen tarkoittaa sitä, että sen lukeminen synagogissa on, en mä tiedä kokonaan, mutta valtaosalta ajettu pois, koska se herättää liikaa hämmennystä. Se muistuttaa liian ilmiselvästi Jeesusta, johon juutalaisilla on karvas suhde. Ja kristinusko, joka Jeesuksen myötä alkoi, vahvistui ja edelleen elää meidän kristittyjen taholta, niin se on aika kammottavakin esimerkki sitten juutalaisille siitä uskosta, siitä kristinuskosta, mitä me edustamme. Että ymmärrän hyvin sen suhtautumisen, juutalaisten nuivan suhtautumisiin kristittyihin. Me elämme täysin päinvastoin kuin mihin uskomme. Siis nyt puhun vaikkapa Euroopassa tai Amerikasta, jotka mielletään kristityiksi maanosiksi. Niin joitakin esimerkkejä muistan esimerkiksi muslimien ihmetelleen, että miten Euroopassa voidaan tällä tavalla elää ja käyttäytyä, jos te uskotte Jumalaa. Se on hyvin erilaista se ajattelu. Niin, no, juutalaisten osalta sen ymmärretään myöskin siinä mielessä, että kristitytkin ovat koko elinaikansa niin vainonneet, voi sanoa, että aina vainonneet juutalaisia. Niin ei se suhde voi oikein hyvä luontaisesti olla. Mutta ja sitten tietysti tämä rappien opetus, niin jos sieltä jätetään Jeesus suurin piirtein pois, niin sen ymmärtää, että se vähän muuttuu. Mä voisin tuohon Jesaja 53:seenkin palata hetken päästä. Kello menee niin lujaa kyyttiä, mutta mä totesin tuossa, kuinka Jeesus siteras jatkuvasti Raamattua. Ja tässä on muutama esimerkki semmoisista, ei nyt hauskoista kohdista, mutta hyvistä esimerkkeistä. Matteus 22 kertoo saddukeuksista, jotka tulivat kysymään Jeesukselta, että kenelle leski kuuluu, kun ensiksi hänen aviomies kuolee, ja hänen veljensä sen perii, tämän lesken, sekin kuolee, ja leski siirtyy aina vaan eteenpäin, että kenelle se taivaassa sitten tämä leski kuuluu, että kenenkä vaimohan siellä taivaassa on. Jeesus vastaa siihen, että te kuljette eksyksissä, koska ette tunne pyhiä kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Aika pian tämän keskustelun jälkeen fariseukset tivaavat Jeesukselta suurinta käskyä. Mikä on suurin käsky? Muistatte, että Jeesus vastasi, että rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden kahden käskyn varassa ovat laki ja profeetat. Eli tultiin näihin, mistä äsken mainitsin. Jeesus heittää muuten tuon keskustelun jälkeen vastakysymyksen, että kenes poikana te pidätte muuten Messiasta? Muistatteko, mitä fariseukset vastasivat? He sanovat, että Daavidin. Johon Jeesus sitten vastasi, että jos kerran Daavid sanoo Messiasta herraksi, niin kuinka Messias voi silloin olla hänen poikansa? Fariseukselta meni sitten jauhot suuhun ja se keskustelu ei siitä oikein enää jatkunut. Mutta tuossakin esimerkissä Jeesus itse kertoi epäsuorasti olevansa tuo Messias.